yksi tommonen aika iso koivu kaadettiin ja sitten vielä pilkottiin se ja nyt satoi eilen vettä, mutta onneksi me jostain löydettiin tollanen hyvä iso pressu, niin saatiin vielä ne kaikki koivuhalot suojattua, niin nyt syttyy notskikin ihan hyvin ja nyt sitten odotellaan vaan, että saadaan toi kattila pestyä ja saadaan puurot tulille. Mian puolesta niin ihan iloinen, koska itse hän ilmasi ennen tätä äänestystä, että hän haluaa kyllä lähteä kotiin, että on ihan valmistautunut ja käynyt sen asian läpi omassa mielessään. Mutta sitten ihmisenä tulee tietenkin ikävä, koska nyt oli tutustunut Miaan jonkun verran ja huomannut kanssa, minkälainen ihminen hän on ja minkälaisia juttuja oli. Ja hän antoi mulle ihanaa WC-musiikkia ja yhdessä käytiin vessassa, hän lauleli hirveästi ja tosi ihana ääni ja upeat laulut tuli häneltä. Mutta Mian puolesta iloinen ja onnellinen, että hän pääsi kotiin. Mia on nyt sitten niinku siirtynyt tonne kaupunkilaiselämään, niin on tehnyt testamentti ja mä nyt siis luen sen teille tässä. Rakkaat ukkojoukkueen jäsenet, minä, Mia, haluaisin jättää ainoan taalerini Minnalle, joka on ollut niin henkinen kuin fyysinen tukeni parina viime päivänä. Minna, toivottavasti näemme pian. Kiva, että olette kaikki loistavia ja uskon, että jokainen teistä ansaitsee voiton. Nähdään pian. Rakkaudella, Mia. Tämä meni ihan näin, että just vähän ennen sitä käräjiä, niin mä kysyin Mialta, että kumpi vaihtoehto on parempi. Että oikein sydämellä mietit, että kumman sä haluaisit, ja hän sanoi, että hän haluaisi kotiin. Ukko, on päällikköäänestyksen aika. Säännöt ovat yksinkertaiset, äänestys on avoin ja itseään ei saa äänestää. Äänten mennessä tasan, Mian testamenttiin merkitsemä ääni otetaan käyttöön. Aloitetaan. Roosa. Ahti. Jonne. Ahti. Minna. Huippupäällikkö Ahti. Huippupäällikkö Ahti. Päivi. Eki. Meillä on 4 kilpailua käyty tässä läpi ja 3 ollaan niistä voitettu ja kyllä mä edelleenkin on. Mun valinta on Ahti. Miksi hyvää mennä muuttamaan? Ahti. Ja viimeinen ääni Ahdille. Ukkojoukkueen päälliköksi ylivoimaisella äänten enemmistöllä valittiin Ahti. Päällikköhän määräsi Mia siihen suoraan ja joukkueelta edes kysynyt kyseistä asiaa ollenkaan. Mialla kuitenkin oli vähän niin kuin joukkueeseen tai joukkueen asenteisiin nähden. Oli jonkinnäköistä semmoista on-off-systeemiä, että jostakin hän tykkäsi ja halusi tehdä jotakin asioita. Ja sitten taas toisaalta, vaikka joukkueet ei olisi ollut mahdollista tehdä, niin hän ei ehkä välttämättä ollut niin innokas jotakin asioita suorittamaan ja näin poispäin. Nämä oli ne perussyyt. Tämä on kyllä erittäin vaikea tilanne minulla tällä hetkellä. Se riippuu niin paljon näistä tulevista tapahtumista, mutta saattaa olla, tai jollakin tavalla, jos tällä hetkellä joutuisi se tekemään, niin se olisi Roosa. Roosa on sen verran nuori kansi ja Roosasta huomaa hyvin, että hän kaipaa jotain muita asioita kuin näitä. Hän ei ehkä löydy täältä sillä tavalla ystäviä, mitä hän on ollut tuolla sitten taas tuossa normaalielämässä ja näin poispäin. Roosa on hyvä kilpailija. Siitä ei päästä mihinkään, niin kuin me kaikki meidän ihmiset ovat, mutta jos se näkyy, että hän mieluummin mahdollisesti haluaisi siirtyä siihen normaalielämään, niin ainakin tällä hetkellä näyttäisi siltä. Saattaa, että tulee tapahtumaan näin. Jodi. Mä näin nyt räikkösestä. Aika villejä uni. Joo, moikka, se on nyt. Oikeesti. Meidän elämä on helpottunut monella tavoin täällä linnassa, ettei tarvitse koko ajan ravata hakea vettä. Ja täällä on kaikki niin valmista, että se on melkein tylsää itse asiassa. Mä oon tässä tekemässä aamiaiseksi joukkueelle tämmöistä puuroa, missä on hirssiä ja sitten mä
koska hirssi oli aika vähän ja joukkue syö aika paljon, niin laitoin vähän tuota spelttiä tuonne sekaan. Sitten meillä on sen verran maitoa, että me saadaan sitten laittaa tähän vähän lopuksi maitoa vielä, tulee vähän paremman makusta. Tällä leirissä nyt kaikki tekee aika tasapuolisesti töitä, että jotkut on semmoisia aktiivisimpia, jotka on tuolla jo heti, ettei siitä tarvi, että ne välillä tuntuu kuvittelemaan, että homma ei pyörisi ilman niitä. Mutta kyllä me tehdään sitten ajallamme muutkin, mutta se ei ole ehkä sillä samalla sekunnilla heti. Huomenta, Kari. Onks Kari yhä? Huomenta, mä oon ensimmäisenä yhä. Siellä on tuet laitettu. Oho. Kerätkö pisteet? Joo. No, totta kai se on edelleen harmi, että Juusa lähti, mutta kyllä me täällä pärjätään, että ei tää seikkailu ja kisa ole niinku siitä kiinni. Kyllä mulla on Juuso edelleen ikävä, mutta ei sen tauta tässä. Että kyllä täällä on kaikilla jotain ikävää, että on mulla monia muitakin ikävää. Että ei se niinku tähän suorituksiin vaikuta millään lailla. Kyllä nää on ihan munaton kyllä. Munaton kannattaa. Joo. Jos katsotaan, yksi muna löytyy. Roosa on vähän semmonen perässä vedettävä ollut nyt muutaman päivän, kun me tultiin tänne telttaleirille, niin hänestä tuli semmoinen itkunen ja surullinen ja hän istuu ja kykertää paikallaan. Hän ei osaa millään lailla tähän leirielämään, että jos se tilanne ei muutu, niin se on aika raskasta ruveta niin kuin tavallaan pitää semmoista lomaleiriä yhdelle, kun muut joutuu tosissaan tekemään töitä. Mut me ajateltiin tässä nyt on Minnan kanssa, että katsellaan pari päivää ja sitten ruvetaan kyseleen, että onko hänellä ajatellutkaan, että hän ottaisi osaa tähän tämän leirin pyörittämiseen. Et se ei ole kivaa, että jos yhtä joutuu vetään perässä, että täällä on ihan täystyö, että jaksaa itse pysyä tolpillaan. No musta tuntuu vähän, että toi Minna ja Päivi yrittää savustaa meitä nuorempia ulos sieltä. Että ne ei just niin kuin, ne ei puhu pahammin meille mitään, niin sitten ne vähän ikästi sanoo meille ehkä jostain asioista sillä lailla. Että, ollaan me jonnekaan jo puhuttu vähän tästä asiasta, että ei me olla mitään sellaisia ratkaisuja sille löydetty, että miten se sitten ratkii. Olkaa hyvä, ottakaa vaan. Herrat hentä. Älkää nyt pöstä, mä otan vielä, jos se tuota. No jo päällikkö. Ota päällikkö, olkaa hyvä. Niin. Sitten rupeatte siinä olemaan niin kohtelijat toisille, että tästä tuo puuro jää. Tomotsi. Halvaantuiko aivo? Puoli halvaantui. Saanko mä Eonen lainata tota? Mä lainaan sun tätä. Joo, laina. Pahan toki. Edittää hyvä. Toimii. Toimii muuten tällä pikkulusikallakin. Pörrö, sä oot hyvä tekee puuro. No kyllä mä ajattelin kokeilla vähän tota, miten toi lypsämä tuli. Mitä siellä kosina? Ait sä lypsä? Kai se on pakko koittaa sitten, se hetki tulee. Valmistautukaa miakkaan, treeneri. Jaas, täällä noita kaikki ollakin jo ulkona. No hei se niin. Sä riehut siellä ite just herää. Me ollaan oltu varmaan tällä tunti tällä ulkona odottelemassa. Päällikkö nukkuu. Päällikkö pitää levätä, että ei tule vääriä päätöksiä. Oliko hyvä aamiainen, jonka sait heti kun heräsit? Oli joo, hyvä muna. Ei kelvannut kas syödä kuitenkaan heti kun heräsit. Ei, mä vesilinjalla vedän. Mitä me tänään? Onko sulla tää asia? Niin, nyt kun me lähdetään miekkailemaan. Me lähdetään vähän harjoittelemaan tonne kentille miekkailua ja sussukin sit ottaa kypärän päähän ja suojellaan sit. Ettei saa ripeästi toimintaan. Mä lähden tästä jo kohta kävelemään. Juoskaa kiinni, jos sitten kerki. Paras laji. Mä en tiedä, aika levotonta on toi ratsastaminen vielä ollut, mutta kyllä se siinä. Hyvin vielä tsempillä vedetään kaikki läpi ja käden voitto sieltä. Ja. No paras laji on varmaan ratsastus. Mä oon istun hevosen selässä 30 vuotta ja sitten kotona on tullut vähän harrasteltua pikkusen jousia, mutta elta vielä mukaan. Mä oon hevostallilla kanssa nyt, kyllä mä siihen luotan. Pojat, mä oon parempi kuin te ratsastamaan.
Sehän nähdään kohta. Meidän mutsi onkin kovempi ratsastaa kuin teidän mutsi. Sä oot kyllä parempi kuin me kaikki kolme yhteensä. Mä luulen, että Kari ottaa satulasta kiinni ja suoristaa jalat ja kantaa sitä hevosta tuossa. Suuren seikkailun 8. päivä aurinkoisessa ja kauniissa Hämeessä. Ukko ja Lohi ovat ensimmäisestä päivästä lähtien harjoitelleet ratsastusta ja keskiaikaisia taistelutapoja. Suurimmalle osalle on entuudestaan tuntemattomia peitsen käyttö, miekkailu ja jousiammunta. Opittuja taitoja he tulevat käyttämään tulevien päivien kisakoituksissa. Ja sitten mentiin. Hyvä poika! Äänestä. Pikkasen meni kaukaa. Joo. Mä olen ratastanut 3 vuotta aikanaan. Meillä oli ihan oma hevonen ja en kyllä pelkää hevosia, pidän hevosista. Ne on oikein uljaita eläimiä. Haluaisin tietysti olla huomattavasti parempi kuin tällä hetkellä olen, että siitä nyt on kuitenkin 6-7 vuotta, kun mä oon viimeksi ratsastanut. Mutta kiva touhua. Kaksi on hyvä. Ei muuta kuin vaihdetaan ratsastajaa vaan tässä vaiheessa. Seuraava! No niin. Tänään sitten käydään läpi ihan perusmiekkailua. Lähdetään ensin miekkailuasennoista, sen jälkeen otetaan liike, otetaan torjunnat ja sitten sen jälkeen jonkin verran hyökkäystä. Ja tehdään tätä niin, että tehdään aluksi ryhmässä ja sitten sen jälkeen tehdään parit, jotka taistelee keskenään. Eli asennus lähtee ja otetaan tilaa silleen, että mahtuu miekka liikkumaan, ettei tule kenenkään silmään. Nopeasti vasen. Ja oikealle. Hyvin lyhyet ja palautetaan aina tähän keskelle niin, että pystytään suojaamaan seuraavaa iskuun varten. Tulee se sitten mistä suunnasta vaan. Irtti! Vähän. Kaikki veti on. Huono tässä hommassa tässä selittämään. Aivan. Tällaisena treenarina. Nyt näyttää pahalta. Anna semmonen vinkki, että keskelle taulua. Ei oo vaikeeta. Nyt... Se oli aika hyvä. Ois mennyt ehkä tonne nivusiin korkein. Ois voinut mennä nivusiin jo. Mm-hmm. Kyllä se pysähtyy. Kyllä se jo tolla laukauksella pysähtyy jo. Mervi. Keskelle taulua. Lento ei ollut suora, mutta osui ainakin. Osui tauluun. Kun lähdetään jotain liikesarjaa tekemään, niin antaa mennä loppuun asti. Kun sä tuut tänne. Mä olen näköjään treenit tuolla. Äkkii! Mikä tää nyt on tänne? Äkkii! Onko kottia ottaa haastemiekkailussa? No tietysti! Kentällä keskipäivän aikaan! Ensi haava säännöillä! Onko sovittu? Ensi haavaan asti! Älä naura, mä lyön sun pään irti! Musta. Ei pistoja, ei pääosumia. Ymmärretty. Kyllä. Alkakaa! Päälle Benedictus!
Piu. Väliaika kahvia ja pullaa. Ensiapua! Pumpattaa! Keskiäkäs tekohengitys, sitä jaloista ja käsistä pumpataan. No niin, kyllä se sydän. Sinkkonen verta sylkien nousee joukkoaan johtamaan. Hän on uudelleen syntynyt. Benediktus! Siunaa meidät. Katraani. Näin valon tiesin en voinut hävitä. Es mumas romanius rel el domus. No, nouskaa. Aivan selkeä tasapeli. Vähän pisto tuli sinkkosalta ekana, mutta sit pääsi rankaseen vielä viimeisillä voimilla. Ei jos mies nousi pystyyn. Sinkkonen on kova miekkailemaan, se iskee lujaa. Pystyy hämäämään, pystyy ottamaan väistöt kiinni ja vetämään suoran vastapiston, mutta vastalyönnin sieltä. Aivan loistava miekkari. Eki on hieman kömpelö kahden käden miekoilla, mutta varmasti oppii lajinsa. Kyllä se on aika kova vastus. Kuuma sillä ainakin oli, että yritti täysin. Mä voitan Sinkkosen sillä, että mä hämään sitä ekana ylös ja tiputan lyönnin alas. Ja sen jalkaan poikki siitä saman tien. Jos olisi tosi kisa, niin uskoisin, että olen vahvalla, koska Eki on erikoistunut pistämään ja kiertämään miekkakäden. Jommalta kummalta puolta. Meillä ei sellaista ollut, kun Teräksellä ollaan harjoiteltu ja meillä ei saa ollut pistoja saanut ikinä olla, koska ne on vähän liian vaarallisia. Puolentoista käden miekalla. Näin on. Et. Te olette varmoissa käsissä. Kesämies on ollut. Ei mulla uikkareita. Et sä ottanut uikkareita mukaan? Ei. No sä nyt tavallinen kesämies ole. Mä menen täältä. Mistä te menette? Tästä. Kuka menee ekana? Minä. Kaikki. Me ollaan sinisten uintijoukkoon. Pitää harjoita sitä tää uintikisää. Tästä tulee uintikisää. Olisi mukava, että noita samanikäisiä voisi olla vähän enemmän, että sitten noi vanhemmat, niin ne ei ehkä sitten tule niin meidän kanssa niin sillä lailla toimeen samalla lailla. Joo, kyllä sä Leirsa huomaa silleen, että ei ole oikein muuta samaikäisen Roosa, niin ei sitä niinkö ne omat jutut aina samaikäisellä ja näin, että. Mainio tee luonnon olosuhteissa syntyy etenkin näin keväällä. Näistä pienistä koivunlehdistä. Sitten näiden sekaan laitetaan vähän vadelmanlehtiä. Meillä on leirissä paljon villivadelmaa, niin se tulee oikein hyvä tee. Täällä mä oon sitten, kun mä oon kävellyt näissä koivikoissa, niin laittanut vähän koivunlehteä suuhun. Tästä saa muun muassa paljon C-vitamiinia, joka pitää seikkailijan virtiänä. Kuivuun. Äijä veti pienen väijytyksen tuolta takaposkista. Joo, tultiin vähän sieltä takaviistoa. Pienen. No niin, mölsä, rasvahan tuo pörrönit. Ei mua tarvitse rasvata, mulla on oma pörrönit. Mulla on strategian ollut kyllä tässä Ahdin kanssa hyvissä tekemisissä niin pitkän kuin hän kapteenina. Ja sitten kun tulee aika vaihtua, niin katsotaanpa sitten uudestaan. Mennä tuonne veräreen. Onpa hyvä, että löytyy. Tää on voittajien sauna. Tää on. Only for winners. Joo. Hulu! Lauhi! Et me ollaan oltu aika tiiviisti tässä yhdessä just Sussun ja Jaanan kanssa, että meillä on tommonen dream team tossa, että me ollaan
kolmestaan pidetään yhtä. No kyllä me ollaan tätä peliäkin yhdessä mietitty, että miten tästä niinku parhaiten jatkettaisiin. Sekä oman itsemme että koko joukkueen kannalta, että mikä olisi parhaalainen jatko. No kyllä me ollaan mietitty just semmoista, että kuka putoo ja kuka äänestää päälliköksi ja missä järjestyksessä ja muuta. Ukko ja Louhi saivat hetken hengähtää leikkimielisen kisan muodossa. Tulevina päivinä on taas tosi kyseessä, sillä huomenna käydään Talonpojan turnajaiset taalerikilpailu ja keskiviikkona valloitetaan Linnanvuorta suuressa kilpailussa. Häme hiljenee, mutta vain huomiseen. Hei, nyt joku on joutunut merihakureissulle. Onko se taas Jonne? Eikö toi on mölsä? Nousihan sen tässä. Nousi se käsi sieltä. Ei sulle mitään, huudettiin tonne. On se mölsä. Mölsä! Ootte menossa vettä hakee? Vittu se näyttää. Portti sulkeutuu, mutta vain hetkeksi. Meni suoraan tikkalta päähän tällä pelkyllä. No ei kyllä. Meillähän täällä treenataan läpi yön.